Ja se on morjesta. 2-0 johdetaan Ursenbacheria. Ja sieltä heti jonkinnäköistä saumaa jättää. Keppi joudutaan aika pystyy laittamaan. Sen verran sain pakkia, että saatiin tuohon pinkkiin osumaan ja ei jääty tuohon pakkaan niin kuin jumiin tavallaan. Can't see any problems here. Aiko menee kovaksi. On toi nyt tosta edelleen tehtävissä. Seven. Edelleen tehtävissä, mutta ei tää enää kivaa oo. Just wants to sink this into the left corner pocket. Menee. Ei mene eikä jää musta edes tielle. Kurt Mafflin, seven. Sieltä tulee pakkaa heti osumaan sitten. Ei mitään. Miksi se noin pelas? Alexander Ursenbacher, 6. He looks like he's trying to get the cue ball tight on the cushion here. Kyllä jaksa. Se oli määrämittainen. Ja tää oli sitten taas aivan umpisurkea. He'll be disappointed with that. This is a chance. Toi pinkki on auki tonne vasempaan kulmaan, mutta ei tältä leikkuulta. One. On sekin. That split is not bad at all. Nyt tuli pakkaan osuma kerrankin. Ja tää oli nyt itse asiassa todella loistava hajoitus. Tästä jäi pallo suoraan tonne kulmaan. Ja nyt valutetaan tosta välistä, ei oteta osumaa mihinkään noin muihin palloihin. Tästä olisi ollut sekä pinkki keskelle että musta kulmaan. Tullaan vähän takaisin sieltä ja pistetään toi viereinen punainen. 15. Viereinen punainen sinne kulmaan ja no real problem here. Nyt me valutetaan vaan kivi tonne perässä. 16. Tehdään vaan tämmönen valutus, mutta ei oo todellista. Kurt Mafflin. Oli liian hiljainen lyönti. 5. Nyt tarjotaan kyllä taas kerran Ursenbacherille. Mä en vaan jaksa uskoa, että se tätä käyttäisi hyväkseen. Näin. Ja nyt on muuten itse asiassa tällä hetkellä, kun mä tätä videota teen, niin Shoot Out pyörii mulla tuossa toisella näytöllä ja Ursenbacher 24. pelaa siellä Joycea vastaan ja Ursenbacher itse asiassa johtaa 43-20, kun on alle 2 minuuttia jäljellä, eli siellä on Ursenbacher hyvin lähellä päästä kolmannelle kierrokselle. 37. 44. 45. Tekee kyllä aika huimaa työtä tällä hetkellä Ursenbacher. 50. Ai, nyt jäi kyllä sarja siihen. Mikäs on pisteero? Pisteero on semmoinen, että me tarvitaan snookereita. Joten tehdään tästä ensimmäinen. Ei jaksa.
nyt jaksaa, mutta jääkö se piiloon? Ei taida jäädä. He'll be pleased with that. It looks safe. Se on varmaan niinku pakko. He's looking for the safety again. Ui joo, nyt menee liian kovaksi. Pakko pussittaa. Ja tuolla suhtautin oikeassa kisassa, niin Ursenbacher voitti Mark Joycen. Mutta tota, nyt mun on, tää on semmonen, tää on pakko saada. So, this pot into the right corner. Well, an excellent pot. Seven. Ja sit mun täytyykin alkaa tällä hakemaan sitä. Snookeren. Siitä tulee kammottavalla tuurilla ensimmäinen. Ei tulekaan. Sininen ei ole edessä. Ei ole edessä, joo. Tää on nyt ihan ok. Tää on semmonen, että mä nyt lähtisin itse tästä ainakin yrittämään tätä. Nyt sieltä tulee mulle snookeri. Pace is the key with this shot. Ei osunut. Ai. Nyt pääsee vielä tuolta luukkupalloa melkein vetämään. I'm disappointed with that shot, I think. Foul. Ei Alexander Ursenbacher, 4-2-5. Se menisi Ursenbacherille se. 9. Frame conceded. Frame. Ei auta, ei ollut kyllä niinku lähelläkään. Lähelläkään suoraan sanottuna. Thank you, the fourth frame. Kurt Mafflin to break. Ei ollut kovin hyvä aloitus siinä mielessä, että on ihan irtopunainen, mutta koska se jää Ursenbacherille näkyviin, niin se jää hyvin herkästi meille nyt. Ja ei jää se, mutta jää näköjään toi Ursenbacherin lyömä. Ja nousee mustalle. Nousee hyvin mustalle. Tämä on tuosta tuo pinkki irti, niin jos se tulisi silleen, että pystyy sillä jatkaa. Nine. Looking to play this with a lot of power. Good split. That's really opened the table up here. 15. Jäi vähän tohon luukulle toi. Well, that was easy. Just se ei ollut kyllä kauhean lähelläkään. Nyt menee kyllä niinku. Oho. Kurt Mafflin, 15. One. Six. Alexander Ursenbacher, six. Mitäs sitten? Varmaan toi tuolta sitten. He's aiming for the left corner here. Pakko lyödä sen verran kovaa, että päästään nyt tonne. Tonne tota. One. Vähän kauemmas, mutta tota nyt kyllä.
työnnetään toi punainen tuolta pois pelistä tavallaan, että se ei siihen voi nyt hyökätä. Kurt Mafflin, one. This is an easy. Ei. Six. Nine. Ten. Joo, mites nyt Ursenbacher tämmösiä vetää? 17. 23. 24. Se on kuin hiukan ote karkaa, niin sen jälkeen ollaankin sit ongelmissa jo. 31. 37. Se sai jonkun ihmemoodin taas päälle ja kaikki uppo. 38. Pelaa sen vaikeen sieltä aloituspäädystä tässä vaiheessa. No nyt menee pitkäksi. Ei, kaikki menee. 49. Ei lähtenyt edes mitään kyytiä siitä hakemaan. 39 eroa. Wow. He'll be just thrilled with that. One. Just. If he underhits this, he could be in trouble. Siihen mustan taakse. Tää oli hyvä. That's an excellent shot. Koska nyt toi irrottaa ton. Kurt Mafflin, one. Irrottaa ton punaisen tosta just sen verran, että mä saan ton takas tonne. Nyt se on pelattavissa siinä. Ei tämän pitänyt näin kovaksi mennä. Ei. Just the red needed here. Siinä oli freimipallo. One. Eight. Eleven. No, siinä menee nyt kaikki, niin. Frame Alexander Rosenbacher. Ei tossa ole kyllä saumaa sitten enää. Nyt tilanne on jo 2-2. Tullut aikamoinen sulaminen siitä 2-2 kyllä. Nyt mä haen aika lailla samanlaista osumaa, mitä mä aloituksissa teen. Tämä on aika hyvä. This is tough. Se jäi vaan just sen verran vajaaksi, että oli näkyvissä. Ei näin. That's not ended well. Tough shot, but not what he was hoping for. Foul. Kurt Mafflin, four. He's going to play on here. Ja se jää nyt vajaaksi. Se jää nyt tosi pahasti vajaaksi. Ei nyt, ei well, vaan suju. That's not worked out quite as he intended it to. Ei mene kyllä silläkään nyt. Nyt jää keskipussiin toi auki. He'll want this to drop into the center pocket.
Ja jos sininen on keskelle auki, niin kuin se näyttäisi, että se olisi. One. Lots of power on this shot. Sitten pikkuosuma, mutta ei hyvä osuma. Six. Nyt mun on pakko ottaa tänne päähän tuota valkosta, koska jos tää ei mene, so close, but he's niin tuolla on toi toinenkin pallo pussitettavissa. No, nyt jäi tää pallo, mitä mä yritin, mutta ei ainakaan toi irtopallo jäänyt. Ja nyt tää on mun mielestä kyllä tuohon keskelle todella vaikeasti kyllä, mutta on kuitenkin. He's looking at this red. Ja menee. Oh, what a shot! Unbelievable! Well, he couldn't have played that any better. Superb positional shot. One. Ja yhtä vaikea vihreä. Four. Very tricky shot coming up. That's a fabulous pot. He'll be happy with that. Top shot. Just punainen auki kulmaan. Five. Playing this with plenty of power. That's a good split. He's got a real chance here. Pinkki menee varmaan mustan pisteelle. 11. Ja tää on teoriassa ainakin. He's just looking to drop this in gently. Keskelle auki. Ui, se ei olisi yhtään kovempaa saanut mennä. Sit se ei olisi me enää uponnut, se olisi jäänyt siihen haagiin. Tai niin kuin Kauppisen Aki sanoisi, keskipussin tolppaa. Tästä olisi hyvä ottaa nyt kyllä tuohon pakkaan oikein niin kuin kunnon osumaa. 19. Joo, sit käy näin. He's an expert long potter and he's taking this on. Kierretään sieltä vaan vihreä rauhassa ja mustan viereinen ja sitten pinkin yläpuolella olevat tuonne vasempaan kulmaan. 24. Kohtuu helppoja täältä. Ja periaatteessa täältä voi nyt tulla tänne siniselle asti. Tänään vähän pitkäksi, mutta ei ole paha. Ei ole ollenkaan paha, joo. Ja täältä me voitaisiin katsoa tuommoista. Otetaan tuolta paikallikieltä pussin suuta tuommoinen nosto. Tuleeko? Taitaa tulla aika nätisti tuohon punaiselle. Se menee keskeltä reikää ja päästään mustalla jatkamaan ja position looks good for a color. 31. Ai. 38. This is a challenging shot along the cushion. Kyllä se sinne menee. 39. Nyt on taas tilanne, missä ei oikein ole fiksu mennä pakkaan, mutta mä ajattelin mennä. That's a really good split and this is a real opportunity. Kunhan toi punainen ei mene keskipussiin, se oli aika likellä. Forty-seven.
He's aiming to sink this into the right corner. Beautiful. He's queuing extremely well here. 50. Tulisi ehkä fiksu ottaa toi pois ja... Koska sitten on sininen molempiin auki. Mä nyt jätän sen tuonne aika valliin kiinni, koska sillä ei ole niin väliin. 51. Hokku se pomppasikin taas paljon. 56. This is a key shot coming up here. Siinä on freimipallo, eikä muuten kauhean lähellä kädessä mennä. Nyt en tiedä, mitä mä ajattelin. Kurt Mafflin, 56. Toi ei ole auki. Toi on. So, just the red required here. Edelleen freimipallo. Ei ole lähelläkään. He's missed the pot. Ja sieltä osumaan, meneekö ruskeen taakse? Ei. Just his red needed. Nyt yritän, jos se liukuisi sinne tarpeeksi hiljaa lyö. Meneehän se. Se oli tosissaan se freimipallo, niin... Niin tota noin. Pinkkiä lähemmäs vallia ja keltaisesta osumaa. Jää varmaan aika hyvin snookeriin. Kurt Mafflin, 1. Ei haittaa oikeastaan. Tuosta vaan päällevetoa miettimättä. Punaista taas. Nyt ei se enää tule yrittämään. Sillä ei ole nyt niin... Sillä ei ole nyt niin väliä. Mä pistän tuosta vaan nyt sinistä taas tuonne. Sinistä lähelle vallia ja kivi myöskin valliin kiinni, niin sieltä tulee luovutus. Frame conceded. Frame, Kurt Mafflin. That is the frame. Tilanne 3-2, meidän aloitus, ja tämä loppu jää seuraavaan videoon. Se on morjesta.